Lähdetään liikkeelle. Eli mitä tästä taustasta? Eli meillä on uusi tartuntatautilaki tullut tänä vuonna voimaan maaliskuun alussa, joka aika paljolti on toiminnan takana. Ja mitä sitten laissa lukee, niin uutta, niin on lähinnä se, että tämä hoitoon liittyvät infektiot käsite, niin tosiaan ulotetaan myös tuonne sosiaalipuolen huollon puolelle. Ja sitten toinen asia, mikä on uutta, niin on toimintayksiköiden niin kuin tavallaan on torjuttava ja seurattava näitä hoitoon liittyviä infektioita. Ja sitten tosiaan, niin kuin sanottu, niin niitä ehkäistävä ja torjuttava. Ja välttämättä sitten kaikissa toimintayksiköissä, varsinkin kun mennään tänne pitkäaikaishoitopuolelle, niin ei ole sitten tätä infektioosaamista, niin tässä ihan laissa jo sanotaan, että on käytettävä sitten asiantuntijoita, ja nehän on yleensä sairaanhoitopiirissä nämä infektiotiimit, tiimit joista apua saa tähän torjunta- ja seurantatyöhön. Ja sitten tosiaan, niin kuin sanottu, niin tämä toiminta sitten sovitettava yhteen, mitä sitten alueellisesti ja valtakunnallisesti tehdään. Eli tässä nyt on tämmöinen valtakunnallinen toiminta nyt kyseessä. Ja tämä asetushan tuli sitten tosiaan reilun vajaan 2 viikon kuluttua tuosta laista voimaan. Ja tosiaan tässä asetuksessa mainitaan, että nämä toimintayksiköt on velvollisia antamaan säännöllisesti tietoa sekä sairaanhoitopiirille, että tavallaan sitten vielä tämäkin seikka, että sitten jos tehdään tämmöisiä esiintyvyyskartoituksia, niin näihin sitten osallistuttava. Eli täällä on tätä lakiasetustaustaa tällä meidän toiminnalla. Mutta tosiaan, niin kuin sanottu, vaikka laki on tullut tosiaan voimaan tänä vuonna, niin tämä ei ole ihan uutta. Ja tosiaan Maija Rummukainen jo väitöskirjassaan totesi, tosiaan, joka valmistui vuonna 2013, niin tosiaan, niin kuin sanottu, niin tämä on aika haasteellista tällä pitkäaikaispuolella, tämä infektioiden torjunta, mutta mahdollista. Ja mä tässä lyhyesti kerron, mitä he tekivät siellä Keski-Suomen sairaanhoitopiirissä tuossa 2004-2005, niin infektiolääkäri Maija Rummukainen, heidän geriatrinsa ja hygienianhoitajansa 1 vuoden aikana kiersi kaikki heidän alueensa pitkäaikaishoitolaitokset, joita kertyi kaiken kaikkiaan 130, ja näillä käyneillä he kiinnitti huomiota mikrobilääkkeiden käyttöön ja sitten ihan yleensä siihen ympäristöön ja erityisesti sitten näihin käsihygienia toteuttamismahdollisuuksiin. Ja pulmia siellä luonnollisesti todettiin, ja tosiaan, niin kuin sanottu, niin näiden vierailujen jälkeen niin sitten näitä laitoksia ohjeistettiin ja koulutettiin. Annettiin tosiaan niin kuin ohjeita muun muassa virtsatieinfektioiden hoitoon ja ehkäisyyn, ja samoin sitten tosiaan, niin kuin sanottu, niin tähän käsihuhteen käyttöön. Ja tämän kierroksen jälkeen niin 2 kertaan sitten tehtiin kyselyjä jälkeenpäin, ja tosiaan, niin kuin sanottu, niin siellä tosiaan, niin kuin sanottu, niin tämä huuhteen käyttö tosiaan lisääntyi ja mikrobilääkkeiden käyttö väheni, ja sitten vielä mikä parasta, niin sitten tosiaan näitä kyselyjä toistettiin aina 3 kertaa, niin tuntui, että tämä hyvä tulos säilyi, kun tätä yhteydenpitoa pidettiin näihin laitoksiin ja annettiin koulutusta. Ja tämä on tosiaan niin kuin käsihuuhteen käytöstä nämä käppyrät, ja sama koski sitten tätä virtsatieinfektiopuolta, että tämän turha profylaksian käyttö, väheni. Ja nämä on tosiaan nähtävissä sekä suomenkieliset että englanninkieliset artikkelit tuo meidän verkkosivulla, jos haluaa tarkemmin tutustua. No sitten aiempia EU-maissa tehtyjä tutkimuksia. Meillä on ollut tosiaan tämmöinen jo pitkään tämmöinen antibioottien kulutusta seuraava verkosto ESAC EU-maiden kesken olemassa, ja tosiaan tämän puitteissa 2009 ensi kertaa sitten pitkäaikaispuolella tehtiin kartoituksia. Silloin katsottiin pelkkiä antibiootteja ja indikaatioita, eli mihin niitä antibiootteja oli määrätty. Ja siinä oli 17 EU-maata, ja Suomestakin oli muutamia laitoksia mukana. Ja tämä toistettiin sitten vielä saman vuoden lopulla
Silloin oli myös Suomesta mukana laitoksia. Silloin katsottiin myös infektioita, ei pelkästään näitä antibiootteja. Ja sitten tosiaan tämän jälkeen sitten on ilmaantunut HALT 1 ja HALT 2, ja nyt me ollaan tässä HALT 3 vaiheessa. Että nämä on tämmöisiä niin kuin pilottitutkimuksia, joiden puitteissa tätä työkalua on niin kuin tavallaan kehitetty. Ja tässä sitten tosiaan tästä ihan ensimmäisestä EU-projektista, eli tästä ESAKista, ja nähdään tosiaan, niin kuin sanottu, niin vertailuja maiden välillä, ja minkä verran siellä on sitten tätä mikrobilääkkeiden käyttöä. Ja me nyt tuossa tosiaan tuon Pohjois-Irlannin kanssa ollaan tuolla aika huipulla, että ainoa tuossa on lohduttavaa, että tuo punainen palkki tuolla, niin se on sitä metenamiinia, joka nyt ei onneksi ole sitten se varsinainen antibiootti, mutta toisaalta siinäkin voi miettiä, että onko sekään kaikki aina tarpeellista. Ja sitten Maija Rummunkainen sitten analysoi tarkemmin näitä meidän Suomen tietoja, koska näitähän tosiaan kolmeen otteeseen toistettiin näitä tutkimuksia, ja tosiaan tässä oli samoja laitoksia mukana. Ja tämä oli kuitenkin tämmöisillä kartoituksilla jo, niin tuntuu, että saadaan jotain aikaiseksi. Eli jos me katsotaan ylempää kulmaa ja palkistoa tuolla oikealla, ei noita laitoskohtaisia, mutta tuossa kaikkinensa, niin tuntuu, että tosiaan tuo mikrobilääkkeiden käyttöprosentti, että kuinka monella asukkaalla oli vähintään yksi antibiootti päällä menossa, niin se väheni. Ja sitten todella, niin kuin sanottu, niin tuo alempi kuva on ilman sitä metenamiinia. Eli tavallaan tuntuu, että ihan niin varsinaisten antibioottienkin käyttö väheni näiden projektien niin kuin myötä, että olisiko sitten vaan vähän niin kuin herätty miettimään siellä paikallisesti, että onko aina kaikki tarpeen. Tämän puitteissa ei tehty mitään niin kuin tarkempaa ohjeistusta, mitä Maija Rummukaisen tiimi teki siellä Keski-Suomessa, mutta tässä ihan vaan kartoitettiin niitä ja vierailtiin niissä paikoissa. No nyt me siirrytään tähän ihan varsinaiseen HALT-tutkimukseen. Tämä on tuolta Euroopan tautikeskuksen sivuilta. Tätä ei tarvitse lukea, mutta tuolla on tuommoinen vihreä nuoli, niin sitten jos joku on hyvin innostunut tästä asiasta, niin sieltä löytyy tosiaan näistä HALT-projektista tässä ykkösestä ja kakkosesta hyvinkin seikkaperäiset raportit, että niitä voi sitten lukea, jos uni ei tule illalla. Ne on aika paksuja raportteja. Ja nyt sitten tosiaan tähän HALT kolmoseen, ja mikä tässä on nyt sitten tavoitteena ollut, että miksi tehdään niin kuin tavallaan EU-maiden kesken tämmöinen tutkimus, niin tässä on tosiaan ajatus tarjota tämmöinen yhteinen työkalu tosiaan tähän hoitoon liittyvien infektioiden ja antibioottien käytön niin kuin seurantaan. Ja samalla sitten tavallaan käyttäen tätä työkalua, niin tunnistaa sitten tavallaan sellaisia osa-alueita, jotka vaatisivat jotain toimenpiteitä, ja tosiaan mitkä alueet eniten. Ja sitten kaiken kaikkiaan arvioida tämän ongelman suuruutta, eli missä määrin näitä hoitoon liittyviä infektioita esiintyy ja kuinka paljon antibiootteja käytetään, niin nämä on nämä yleistavoitteet. Ja tämä työkalun tarjoaminenhan johtuu paljolti siitä, että jos me ajatellaan, niin kun verrataan erikoissairaanhoitoon, siellähän tosiaan usein tehdään tätä jatkuvaa seurantaa, niin katsotaan, että tosiaan täällä pitkäaikaispuolella tämmöinen jatkuva kaikkien infektion seuranta ei ole niin kun mielekästä, että tämmöinen prevalenssitutkimus on aika niin kun hyvä työkalu näiden ongelmien kartoittamiseen. Eli tässä haluttaisiin edistää tavallaan näiden prevalenssitutkimusten tekoa näissä pitkäaikaishoidon yksiköissä. Ja tosiaan, niin kuin sanottu, niin tämä on EU-maiden tavoite, mutta se on samalla tosiaan meillä Suomessakin. Eli arvioida tosiaan tätä infektioiden esiintyvyyttä ja antibioottien käyttöä. Ja sitten tosiaan tämän lisäksi, niin tässähän on mukana tämmöinen laitoskysely, eli sitten samalla kysytään, että minkälaisia erilaisia torjuntakeinoja tai ehkäisykeinoja sit laitoksilla on niin kuin käytössä. Siihen viitataan näillä keskeisillä rakenne- ja prosessiindikaattoreilla. Ja sitten kun me tämä tutkimus on tehty, niin näitä tuloksia voidaan sitten tosiaan käyttää, jos me mietitään jotain interventioita, torjuntatoimien tehostamista. Sitten tosiaan saadaan niin kuin käsitys, että minkälaista koulutusta tarvitaan ja onko sitten tosiaan jotain lisävoimavarojen tarvetta. Ja ihan kaiken kaikkiaan niin lisätä tietoisuutta tästä infektio-ongelmasta, resistenssiongelmasta näissä pitkäaikaispuolen toimintayksiköissä. Ja tosiaan kaiken kaikkiaan taata sitten tosiaan asiakkaille sitten
niin kuin tavallaan hoidon laatu ja taata turvallinen hoito. Ja tosiaan tämä tutkimus nyt tehdään tosiaan syys-marraskuun aikana. Tähän nyt on tosiaan aloitusta. Tähän ei tarkoita sitä, että näitä voi tehdä sitten eri lailla sitten mukaillen tavallaan jatkossa, mutta että jos me yhteisten pelisääntöjen mukaan tehtäisiin tosiaan tämä syys-marraskuun aikana, että te voitte ihan itse valita sen tarkemman ajankohdan. Mutta nämä, jotka tehdään tänä aikana, niin pääsee tosiaan tähän yhteisraportointiin mukaan. Toimintayksikössä taisi hyvä kerätä tämä tieto yhden päivän aikana. Jos on hyvin iso laitos, jos on paljon osastoja niin tämmöinen yksittäinen yksikköosasto olisi hyvä tutkia yhden päivän aikana. Ja sitten tosiaan, niin kuin sanottu, niin viikon aikana se koko paikka. Mutta todella niin kuin sanottu, niin tällä olisi paras suorittaa. Ja sitten mitä me tarkoitetaan tällä pitkäaikaishoidolla, niin tosiaan niin kuin sanottu, tai hoidolla tai palveluilla, niin tosiaan niin kuin sanottu, nämä on sellaisia palveluita, joita tarjotaan ihmisille, joilla on niin kuin pitkäaikaisesti rajoittunut kyky toimia itsenäisesti päivittäisissä toiminnoissa. Mutta tosiaan niin kuin sanottu, lisäksi pitäisi olla myös tosiaan niin kuin sanottu, niin perusterveydenhoidon tarvetta, eli jotain haavanhoitoa, kivunhoitoa, lääkitystä, terveydenseurantaa, kuntoutusta tai palliatiivista hoitoa. Ja todella niin kuin sanottu, niin näitä tämän tyyppisiä toimintayksiköitähän meiltä Suomessa on sekä niin kuin terveyden että sosiaalihuollon puolella, että näitä ei rajata, vaan molemmat kuuluu mukaan. Ja tosiaan niin kuin sanottu, tähän nämä toimintayksiköt tosiaan niin kuin sanottu, niin pitäisi olla sellaisia, joissa on tosiaan tämä jatkuva valvonnan tarve, eli ympärivuorokautista niin kuin hoitoa ja hoivaa tarjoavat toimintayksiköt, ja siellä pitäisi olla tosiaan sit ammatillista sairaanhoitoa sitten myös tarjolla niin kuin tavallaan niin kuin enemmän kuin pelkkää niin kuin tätä hoivaa, mutta tosiaan tämä lääketieteellinen tila pitäisi olla sen verran ja niin kuin vakaa, että ei ole sitten tosiaan erikoissairaanhoidon tarvetta, eikä sitten merkittävässä määrin sitten tämmöisiä toimenpiteitä tai respiraattorihoitoa tai muuta vastaavaa. Ja kaiken tyyppiset toimintayksiköt pääsee mukaan, että tätä ei rajata pelkästään vanhuksille, että tämmöiset vammaispuolen niin kuin laitoksetkin esimerkiksi niin kuin voi tulla kyseeseen, mutta tämmöiset päiväosat, asuntolat, palvelutalot, jos ei ole lainkaan ammatillista sairaanhoitoa, niin nämä ei tule periaatteessa mukaan, eikä päiväkotihoitokeskukset, eikä turvakodit. Että me voidaan näistä sitten keskustella jos myöhemmin, että mitä liittyy sitten tähän mukaanottokriteereihin toimintayksiköiden kohdalla. Ja tosiaan niin kuin sanottu, niin tämä poissulkuasia, niin palataan siihen keskustelussa. Ja sitten näiden asukkaiden mukaanotto, niin nämä on nämä, jotka on todella niin kuin sanottu, niin ympärivuorokaudessa niin kuin hoidossa tässä kyseisessä toimintayksikössä. Ja tosiaan paikalla silloin tutkimuspäivänä, eikä niitä ole tosiaan kotiutettu, mutta toisaalta niin kuin saattaa olla niin, että voi olla jossain omaisen kanssa ulkoilemassa tai jossain toimenpiteessä tai tutkimuksessa väliaikaisesti, että nämä asukkaat pitäisi ottaa kuitenkin periaatteessa niin kuin mukaan. Mutta ei oteta mukaan sitten tosiaan, niin kuin sanottu, näitä, jotka on siellä päiväseltään. Yksikössähän saattaa olla tämmöisiäkin asukkaita. Ja tosiaan näitä, jotka tosiaan on ihan varsinaisella kotilomalla tai tosiaan niin kuin erikoissairaanhoidossa jonkun akuutin syyn takia. Ja tosiaan, tai sitten tosiaan, niin kuin sanottu, tai jos on siirtynyt ja tosiaan uloskirjoitettu toiseen yksikköön siirtynyt, niin silloin periaatteessa tosiaan jätetään pois. Ja tässä nyt on mahdollisuus tosiaan, niin kuin sanottuna asukkaan, kieltäytyä osallistumassa tähän tutkimukseen, mutta sitten taas toisaalta niin kuin yksittäisiltä asukkailta ei tarvitse kysyä lupaa. Mutta jos jostain syystä tämmöinen käy ilmi, niin tähän on annettu mahdollisuus. Mutta tosiaan niin kuin sanottu, niin me ei voi olla tosiaan jotain syöpähoitoa ja dialyysihoitoa, jossa tosiaan asukas on niin kuin periaatteessa tilapäisesti käymässä, niin niitä ei tulisi pois sulkea. Mutta tosiaan, jos on tosiaan yön yli sairaalassa jonkun esimerkiksi toimenpiteen tai perustaudin
vakavoitumisen tai keuhkokuumeen vuoksi, niin silloin jätetään pois. No sitten tästä tiedon keruusta, tämä on nyt sitten ihan teidän sitten organisoitava, ja tässä on vaihtoehtoja, eli tämän voi tehdä tosiaan, niin kuin sanottu, niin ihan tämä paikallinen toimintayksikön lääkäri, sairaanhoitaja tai hygieniahoitaja, jos sellainen kyseisessä organisaatiossa on, ja tai ylihoitaja, mutta todella niin kuin sanottu, niin sairaanhoitopiiristä sitten infektiolääkäri, hygieniahoitaja voi tosiaan niin kuin sanottu, niin tässä osallistua tähän suorittamiseen, eikä ole täysin poissuljettu, että meidänkin tiimistä sitten, jos on ongelmia, niin voi jonnekin tavallaan tulla meiltäkin Dina tai Saija auttamaan. Meillä kuitenkin tavoitetila on se, että saataisiin kaikista sairaanhoitopiiristä vähintään yksi tämmöinen toimintayksikkö, niin jos pulmia on, niin kyllä me voidaan yhteen paikkaan tulla auttamaan. Ja tosiaan se lukumäärä niistä, mitä meidän uutisissa on lukenut 80, niin mitä ylärajaa meillä ei ole, mutta se on niin vähintään olisi kiva saada se 80, niin sitten meidän otos niin olisi tavallaan edustava Suomesta. No tosiaan niin kuin sanottu, niin silloin kun käydään läpi nämä asukkaat, niin se tosiaan voitaisiin käydä läpi tosiaan tämän hoitohenkilökunnan kanssa, vastaavan hoitajan kanssa. Selvitetään tosiaan, niin kuin sanottu, niin onko ollut infektioon viittaavia oireita ja katsotaan tosiaan lääkelistoja, meneekö antibiootteja. Ja jos tosiaan, niin kuin sanottu, näitä menee antibiootti tai sitten on näitä viittaavia oireita ollut viime aikoina, niin sitten pitäisi tarkemmin käydä läpi. Ja tosiaan, niin kuin sanottu, niin sitten jos on epäselvää, miksi antibiootti menee, niin sitten määränneltä lääkärin kanssa sitten neuvotella, jos ei sitten tavallaan sieltä asukkaan asiakirjoista niin sitten löydy sitä syytä. Ja sitten, jos tätä hoitoon liittyvää infektiota epäillään, niin ne määritelmät on aika kimurantteja, niin siinä sitten tosiaan, niin kuin sanottu, niin infektioasiantuntija on hyvä käyttää sitten apuna, kun nämä määritelmät on, ei välttämättä ihan juuri nämä määritelmät, mutta yleensä tämmöisten määritelmien käyttö on heille niin kuin tavallaan tutumpaa. Ja tosiaan tämä yksikön johto olisi hyvä ottaa mukaan tämän lomaketieton tuettujen täyttöön. Ja tosiaan tässä vielä kertaan, että näitä on tosiaan niin kuin sanottu, niin kaksi lomaketta, että tämä on tosiaan tämä laitoslomake, ja siinä olisi hyvä olla tämä yksikön johtaja jollain lailla mukana, koska siinä on sen tyyppisiä kysymyksiä, jotka välttämättä ei muuten selviä. Ja sitten tässä asukkaan lomakkeessa, niin mä uskon, että hoitohenkilökunta pääsee aika pitkälle sen täyttämisessä, jos sitten nämä merkinne, jos on jotain puutteita, niin sitten joutuu hoitavaa lääkäriä konsultoimaan, mutta sitten tämä infektio-osio, niin siinä sitten tosiaan hyödynnettäisiin tosiaan tätä, tai haettaisiin tukea ja apua tältä sairaanhoitopiirin infektiotiimiltä. Ja tässä on semmoinen kolmas lomake, palataan näihin sitten tuon tauon jälkeen, tuossa myöhemmin, niin se on ihan vapaaehtoinen, se on vaan työkalu oikeastaan tiedonkeruun niin kuin niiden lomakkeiden täyttämiseksi. No sitten tosiaan niin kuin sanottu, niin tässä on tosiaan niin kuin sairaanhoitopiirillä ihan olennainen rooli koordinoida tätä omalla alueellaan, ja et me ei siitä niin kuin vastata, koska meillä on niin kuin ajatuksena se, että tätä verkostoahan pitäisi tavallaan niin kuin sairaanhoitopiiri muutenkin niin kuin tavallaan luoda omalla alueellaan, ja tässä nyt tarjotaan siihen yksi työkalu, ja tosiaan niin kuin sanottu, niin sairaanhoitopiiri itse kutsuu sitten tosiaan näitä laitoksia ja tosiaan sitten tarvittaessa antaa koulutusta ja konsultaatioapua. Me on laitettu kyllä tosiaan tämä kutsu myös näille RAIlla, jotka osallistuu tähän RAI-verkoston toimintaan, että sitä kautta he on kyllä tietoisia ja saattavat sitten olla sairaanhoitopiireihin yhteydessä, mutta me ei ole varsinaisesti suoraan muuten otettu yhteyttä minnekään, että se on ihan sairaanhoitopiirien nyt niin kuin varassa. Että ainoastaan se RAI-laitoksille on mennyt se meidän infektio-uutinen. No sitten millä laajuudella sitten tähän osallistutaan, että mä oon ihan itse miettinyt mielessäni, että ihan jos laitoksesta omalla alueellaan tietäisi nämä laitoslomaketiedot, niin silloinkin olisi jo aika paljon viisaampi, että mitä siellä tavallaan tapahtuu. Sehän on yksi vaihtoehto, mutta silloin luonnollisesti ei voi tähän koko tutkimukseen tavallaan niin kuin tulla mukaan, mutta sitä lomaketta voi varmaan tässä mielessä hyödyntää. No sitten tosiaan niin kuin sanottu, niin jos tämä tuntuu hankalalta tämä infektio-osio, niin mä pitäisin
hirveän arvokkaana, että jotain antibioottiosio varmaan antaa hyödyllistä tietoa. Me joudutaan sitten luonnollisesti sitten neuvottelemaan tuon Tukholman tautikeskuksen kanssa, että otetaanko ne laitokset sitten niin kuin kaikkiin analyyseihin mukaan. Mutta mä katsosin, että tämmöinenkin vaihtoehto on olemassa. Ja tämmöistä voisi niin kuin jatkossa miettiä, että tämmöistä yksinkertaisempaa prevalenssia, jossa katsotaan pelkkiä antibiootteja ja niiden indikaatioita. Ja tosiaan me järjestetään tätä koulutusta ja tosiaan niin kuin sanottu, niin sairaanhoitopiirit opastaa sitten näitä toimintayksiköitä. Varmasti täällä on sitten toimintayksiköistäkin jo paikalla henkilöitä paikalla täällä ja etänä seuraamassaan. Mutta tosiaan niin kuin sanottu, niin me tosiaan tarjotaan tämmöinen yhteistyötila, johon sitten nämä meidän kontaktihenkilöt voi tosiaan lähettää kysymyksiä, ja me koitetaan sitten niihin pulmiin vastata. Me tullaan myöhemmin, miten tänne yhteistyötilaan niin kun pääsee. Siinä on ollut pikkasen kai ongelmia, niin Nina tulee siitä puhumaan tässä myöhemmin, miten se käytännössä tapahtuu. Mutta todella niin kuin sanottu, niin sen kautta me voidaan sitten tosiaan niin kun pulmia ratkaista, jos ei löydy tuossa meidän käsikirjasta ja näistä koulutusmateriaaleista niin kuin kaikkia tietoa. No sitten tosiaan niin kuin sanottu, niin tämmöinen eettinen näkökulma, niin tässä ei tosiaan niin kuin sanottu, niin mitään tunnistetietoja kerätä näistä asukkaista. Ja me on niin alustavasti ajateltu, että periaatteessa niin kuin sanottu, niin että käyttäisi kuitenkin näitä topikoodeja, jos periaatteessa tämmöinen on olemassa. Me ei niitä lähetetä sitten niin kuin tavallaan sinne Tukholman tautikeskukseen eteenpäin. Se voi olla, että meillä on tässä vaiheessa ehkä helpompi, että me käytetään tämmöisen juoksevan numeron rinnalla niitä, mutta niin kuin sanottu, niin niitä ei sitten tavallaan tosiaan jatkossa minnekään niin kuin pysyvästi tallenneta. Ja tosiaan niin kuin ei henkilötietoja ja tosiaan niin kuin sanottu, niin tässä osastolistassa on niin kuin yksittäisistä asukkaista tietoja, mutta todella niin kuin sanottu, niin sitä ei tosiaan toimiteta meille eikä tuonne Tukholman tautikeskukseen. Se on vaan tosiaan pidetään tallessa ihan sitä varten, että jos joudutaan jotain asioita myöhemmin tässä analyysivaiheessa tarkistamaan. Vielä lopuksi näistä tietojen käsittelystä, eli siellä nämä lomakkeille tiedot kerätään, ja sitten tosiaan joko se toimintayksikkö tai sairaanhoitoinfektiotiimi sitten vastaa tästä tallentamisesta, ja meillä on tosiaan ihan erikseen koulutus siitä sitten ensi viikolla, ihan tämmöinen vastaavan tyyppinen verkkoseminaari, ja tästä tallennusohjelmasta pitäisi saada ihan niin välittömästi semmoinen toimintayksikkökohtainen palauteraportti, ja tosiaan tämä tallennetut tiedosto lähdetään sitten meille, ja me kootaan nämä Suomen toimintayksiköiden tiedot yhteen ja lähdetään sille Tukholman tautikeskukseen, ja oletetaan, että saadaan sieltä sitten koko maan tulokset, ja toivotaan, että saataisiin sitten vielä sairaanhoitopiirikohtaiset tulokset vastaavalla tavalla, kun meillä on noissa akuuttisairaaloiden prevalenssitutkimuksessa saatu, ja kyllä tämä sitten tullaan raportoimaan kotimaassa, että onko se sitten THL:n julkaisusarja tai Suomen lääkärilehti, niin tämmöinen tapa meillä on ollut, mutta niin kuin sanottu, niin siellä ei sitten mitään laitos- ja asukaskohtaisia tietoja ole, että on ne yhteenvetotiedot Suomesta kaikkinensa, mitä siellä sitten julkaistaan. Et tässä tämä mun osuus, ja nyt mä sitten tosiaan, niin kuin sanottu, niin tässä varmaan joitain kysymyksiä jo herää. Oikeastaan mua kiinnostaa kuulla, että näistä, jos ajatellaan näitä toimintayksiköiden valinnasta tavallaan, että tässä on tämä tavallaan, että on ammatillista sairaanhoitoapua tavallaan saatavilla, että se on se niin kuin semmoinen edellytys, enhän ei tarvitse olla ympärivuorokautista, mutta että periaatteessa on niin kuin mukana, ja sitten samoin tämä asukkaiden niin kuin mukaanottokriteerit, niin onko näihin liittyviä kysymyksiä vai tuntuuko teiltä ei ole ollut vaikeuksia soveltaa käytäntöön? Ei, tuntuu, että kaikki on. Mä ajattelin, että ne on nyt ehkä sellaiset varsinaiset, ja sitten jos ajatellaan, että mennään sinne paikan päälle, niin ketä tulee mukaan, niin ei sekään. Siellä on, saattaa olla paikoissa ilmeisesti tämmöisiä päivähoitoasiakkaita, niin ne ei ole sitten mukana. Ja muualle siirtyneet on varmaan aika itsestään selvää, että nämä nyt on sitten, jotka on tutkimuksessa, niin niihin voi joutua sitten palaamaan, mutta että onko asiakkaan
nämä paperit sitten siellä tutkimuspaikassa mukana vai ei, niin se on nyt se kysymys sitten. Ei mitään kysymystä. Kaikki selvää. Onko että on varmaan se yksinkertaisin osio, mutta et mä, tosiaan niin kuin sanottu, niin mun korviin kantautui, kun me tiedetään, että näitä toimintayksikköjen lukumäärä per sairaanhoitopiirit vaihtelee kovasti, ja meillä oli se toive, että vähintään niin kuin yksi, mutta että mä vaan niin kuin tiedetään, että mitään ylärajaa meillä ei ole. Meillä ei ole, koska nythän tämä ei tehdä niin kuin tätä akuuttisairaalaprevanssia, että meillä ei, me ei tallenneta tätä. Että kyllä se tallennushomma on sitten siellä ihan paikallisesti tai alueellisesti pitäisi tavallaan niin kuin tehdä, ja sitä kautta tavallaan meillä ei ole mitään sellaista ylärajaa, että niin paljon kuin haluaa ja porukka ehtii tehdä sitten marraskuun loppuun mennessä, niin ne kaikki mukaan. Ja tosiaan niin kuin sanottu, niin sen jälkeen kyllä tätä voi myöhemmin ja ensi vuonna luonnollisesti tietenkin toistaa ja sitten tavallaan niin kuin soveltaa siltä osin, kun itse näkee niin kuin parhaaksi. Eli siirrytään seuraavaan osioon. Eli meillä nyt seuraavaksi on Saija ja Dina, ja onko se niin, että Saija aloittaa ja kertoo näistä lomakkeista, esittelee ne ja miten täytetään.